Ootan nyt. Mitä? Ei väitäks sinä, että minä hyökkäisin sinun lehmäsi donasi 1 euro. Sama Sale, have you checked out my fanpage yet? Vitustako minä tiedän, mitä se 1300 media available to you immediately, silmää iskevä hymiö. Niin? Miksi mä hyökkäisin sun kämppäsetteen? Vitustako minä tiedän? En minä voi tietää, mikä se kopea. En minä tiedä sun, kuka se on. Ei, sulla on 3 pentua, mulla 2. No mitä vitus merkitystä sillä on? Sä voit olla hullu silti. Niin, sinäkin. Niin? Mitä vittua? Miksi mä hyökkäisin sun? Sä tossa liveessä rupeat puhumaan, että tääkin hullu voi hyökätä sun kämpään. No niin voit. Ei se mikään yllätys olisi. No miksi mä hyökkäisin? Eiks kun sä oot idiootti? Niin, sä oot homo. Sä oot idiootti, sä oot vitu idiootti jätkä. Niin, ja sä oot ihan vitu homo jätkä. No, sinä oot idiootti. Niin, ja sinä oot homo. Vittu on tehnyt artikulaatiota kysytty. Todella hienosti sujuu tuo puhuminen, että sä osaat toista hienosti sanoa. Oot sä kehitysvammainen vai mikä vittu tässä nyt hommalla? No kato ittees peiliin. Ootko sä kehitys? Kiuruveden kääpiö, mikä vitu kehitysvammainen sinä ootko sinä kehitysvammainen? Eihän sulla... X-videosista videokäyttäjältä Inkabella 90 missä Mateksi panee Inkaa ja tulee alle minuutissa naurahtava hymiö on siinä saatanantari. Varo pottu, tuo ukko käyttää vielä salaisen. Minä pidän isteni ulosantia aika hyvänä, mutta minkä sellainen ulosanti sulla on? T2 PSA donasi 1 euro. Mitä? Mimmi tuli suihkusta bärske paljaana rasvapurkin kerran ja pursotti mun kädelle Kuuntelepa nyt rasvaa ja kehitysvammainen levitin sen apina. bärskeeseen Semmoinen ja se ulosanti sanoi, on että semmoista, ei kun sulla ollut tulee mikään sanoja paras suusta. levitys. Vastasin Sanoja sille, tulee että suusta ja sä vittu osaat näkisit sanoa muutakin, tapun kun tuommoista vitun länkyttää paskaa eestaas. Niin semmoinen on, sitä tarkoittaa ulosannille, että sä osaat sanoa jotain muutakin. Ymmärrät sä apina? Vitun kehitysvammainen. Osaat sä sanoa mitään muuta kuin toistella niitä samoja sanoja eestaas? Niin. Jaksaa tää hei pottukoida taistella näitä vitu asioita koko aikaa. Vittu tää on niin vitu typerää. Ei vittu mikä jätkä se on. Edä käteen homo. Homo. Sä koetat kaapata omassa naistasi ja Minä kauppaa yhtään mitään. No mitä sinä teit sitten siellä vittu, kun sä laitat Instagramissa mulle viesti? Näytä ne viestit chatille vittu kohden. Se tekee sitä ihan itse ilman mun tarjouksia. No niin, mutta sinähän teit sen tarjouksen mulle itse Instagramiin. Joo, koska hän tekee sitä itse N4K muutenkin. EDECH donasi 1 euro. Jos joo, mutta sinä teit sen tarjouksen minulle minulle Instagramiin, että sä älyä. kohta pihalla, niin sekin menee tunteisiin. Kyllä, mutta kun se on se muijan tarjous, ei minun. Sinähän sen teet, ei se mikään muija mulle kirjoitti, kun sinä kirjoitit. Niin, mutta kun hän tekee itse näitä töitä. Niin, mutta sinä teit sen tarjouksen mulle Instagramiin. Vittu, ootko sinä nyt oikeesti? Vittu väliä. Ootko sinä nyt vittu noin tyhmä saatana, että sä et älyä vittu, kun sille puhutaan suomen kieltä sitä muta. Vittu, sinä itse et sen tarjouksen, vittu älyä, et sä muista mitä sä oot kirjoittanut sinne saatana. Muistan mä Minuuttimuna donasi 1 euro. Niin, no mitä sä sitä vittu vänkkeet vastaan koko ajan? No minkä takia sä vittuilet koko ajan vastaan? Minkä takia minä vittuilen? Itse vittu, saatana. Läskiinka. Jumala, eihän saa saatana vänkät vastaan vittu, minuuttimeiteksi. Läskiinka. Sinähän itse teet sen tarjouksen sitä vittu emännästä, niin mitä vittua sä oot vänkkäät? Mitä vittu väliä teille sillä on? Mitä vittu väliä? Mitä väliä? Sinä itse teet sen tarjouksen. Sitten sä itse soittelet tänne sen jälkeen ja paskaa vittu. Sä oot itse tehnyt sen tarjouksen, et sä älyä vittu. Kyllä mä sä älyä, mutta mitä vittua sillä on teille ongelma? Voi vittu, mikä kehitysvammainen sinä oot oikeesti vittu, niinku etkö nää ymmärrä vittu. Olet sinä taustalla äsken hiljaa välillä. Saatana 150-kiloinen korilla siellä kuutelee jotakin vittua, sillä ei ole muijaa. Hei, kuulehan vittu ripuliranne, niin tulehan käymään, niin vittu, että minä vedän sut solmuun tuohon. Ihan suoraan vittu, eikö tule sillä jolla torolla tuohon pihalle vittu. Tervetuloa vittu, että sä turpaa vittu homoa saatana oikeesti vittu. Tule läski ja etsi mut. Minä voin tulla, minä teen sut Siilinjärvellä, minä teen tuossa tarkkaan. Vittu vammanen saatana.
Jos mä laitan sulle tosta niin... Minkä laitat? Kotipizzan kautta laitan sulle pizzan, niin sä löydät hajujen perusteella, missä mä asun. Oi joo, etkä vittu parempaa keksinyt. Oikeesti. M4KETEC donasi 1 euro. Koko teki kauppoja Akan selän takana ja kun Akse vetäytyi... Mieluummin minä olen läskipallo, kun tuollainen vittu vammainen aamusta. Potun luokse pääsi, mutta ei löydä kotia vittu pallo. Voi vittu. Tulee vittu tulukkipa sille Corollalla tänne, niin vittu tuo viettää se solmu. Millä vittuun Corollalla? Täällä millä Corollalla ajeta? Kyllä ei Siilinjärvellä ajella muulla, vittu olla Toyota Corollalla tai Carinalla vittu. Vitu läski huutelee vittu jollakin saatanan Corollalla, mutta täällä tähtimerkillä ajellaan. En minä millään Corollalla huutele vittu. Sinähän sillä ajat saatana. No ajaa itse vittu jollakin Corollalla, me ei ajella Corollalla. En minä aja millään vittu Corollalla. No millä te ajatte? Läskipallo. Millä te ajatte? Mercedes-Benz. Jatkeella eikä edes Audeilla. Meillä on tähtikeula. Turpa kiinni vittu. Tulukkee. Me ei vaan käy, mä tiedän. Kannattaa tulla käymään. Oikeastaan toivoisin, että tulisi. Tulee kahville, niin sä oot modeet. Niin, tule kahville, niin sä oot modeet, saatana. Ei, mutta toi rupes toi läski vittuille, niin en mä vitti sinne asti. Ei uskalla tulla vittu. Et uskalla tulla. Sä vittu paskat housussa. Tulet kahville, niin sä oot modeet. Totta helvetis. Etkä pelkkää. Mitäs mun pitäis peljätä? No sitä minä en tiedä. Pottukoirat yllä aina kun soittaa niin poliisit niin kuin aina. Tääkin supatoni on mahtunut monta poliisia, niin eikö ne voi soittaa aina heti paikalle? No miten ne liittyy tähän nyt poliisi mitenkään? No sittenhän ne liittyy, jos täällä aletaan uhkailla ihmisiä. Kuka tässä uhkailui ketään? Ja eikö se sun kaveris äsken tuolla tuumannut, että ei muuta kuin tänne vaan, niin katsotaan. No ei se mitään uhkailua. Ei se uhkailua. Kahville niin, ne aina sanoo kaikki. Ei se mitään uhkailua. Ei tietenkään. Niin. Ei se mitään uhkailua. Ei siinä mitään. Pillupolliset paikalle. Ei se mitään uhkailua. Selonaapi donasi 1 euro. Näin sen lehmän poseeramassa sen vanhan Mersun läjän keulilla. Ei niin mikään tässä nyt on homman nimi. En mä tiedä mikä sun homman nimi on, mutta sä oot pistänyt mulle estot tonne. Niin, no miten, ootko yllättynyt? Ei kai mun tarvi olla enää yllättynyt. Niin, sullahan estot siinä. Sehän oli diili, että jos sinä sanot, minä sanon sulle, kato kun me puhuttiin tuolla Instagramissa, että... Kuullaan tätä, oliko Mersussa massamadallut siinä kuvassa? Mehän puhuttiin Instagramissa, se ehto oli se, että pillua pitää tulla tai sä et saa mureja. Kyllä mun mielestä oli näin, mutta sä itse sanoit, että sä et hyväksy tätä pillua, tää ei oo sun makuun, niin ei tää silloin toimi näinkään päin. Häh? Niin, sä sanoit itse, että tää pillu ei toimi sulle. Lovinenin donasi 1 euro. Mikä vitun hullu pariskunta sua nyt vainoo? Lapsilliset OnlyFansin kautta ja lisätienestit Kuopion kadulla lettua jakamalla. Paska Mersu liikkuu läski Inkan pillurahoilla. Sinä näytit mulle, kato sillä alunperin sillä Instagramissa, laitat mulle kuvaa sitä emännästä. Niin se on semmoinen kuva, mikä on niinku semmoinen niin sanottu catfish-kuva, että se antaa väärän kuvaa. Sitten minä näen oikeita kuvia. Siltähän se näyttää ihan livenäkin. Täh? Siltä se näyttää no livenäkin. Vittu, minä katson kyllä, minä on näin Instagramissa, sitten tuolla näin muualla kuvia, niin ei muuten näytä. Pitääkö tulla näyttää ihan naama, ettei vai etkö usko? Voit tulla näyttämään naamakin, ettei niin ei näytä samalta. Tulukee tuohon porkeliin. Voin, minä lyödän vaikka vetoa siitä, niin näyttää. No eihän se näytä yhtä samalta kuin mikä kuva sinä laitat mulle. No kyllähän se on. Ihan erinäköinen. Sinä jaot paskaa vaan. Ei ne jaa. Chatti on kanssa ihan sama, mitä potun kanssa kysyy. Ei kyllä näytä yhtä samalta. Pottu. No mitä? Niin tämä oikeesti, tämä niinku sä ihan mua vituttaa.
suunnattomaksi se, että sä epäilet, Inkabella että mä 90 Instagram donasi 3 euroa. Hyi vittu mikä läski tuo meikön muija, jota se yritti myydä. Ymmärrän makea, koska ei se itse sitä pysty paneen, mutta ei sitä muutkaan halua panna. Sun kimppuun, niin miksi vitussa? Pitä hiljemmalla se, kun on kato nuo PTS. No ei sitä, mistä vitusta sen tietää? Miksi mä tulisin sun oven taakse ja hyökkäisin? Koska sä oot kehari. No kato itses peilistä, saatanas purku. Ei minä oo kehari. Minä voin olla spurku, mutta en minä kehari oo. No sekä että molempia minä olen. Ei minä oo kehari, mutta minä voin olla spurku, mutta sä oot kehari. Kato vaikka mitä näkee. No eikö se ole melkein sama asia 2 kertaa 1? Kato. Kerrottuna 2 se sama asia toistuu. Tämä kaveri puhuu teillä nyt. Ihan oikeesti. No.